nimellä Penny Farthing. Ja tämä on 800-luvun loppupuolella keksitty tämmönen yhdenlainen polkupyörä esi-isä. Yhdenlainen polkupyörä esi-isä, eli tässä on tuo ajajan korkeus on aika korkea, siellä on tuollainen takana tuollainen pieni vastinlauta. Se on etupyörä on 52, onko tuo jalka? Tuumaa niin tietysti, ja takapyörä 16 tuumaa, eli melkoinen kontrasti. 52 tuumaa etupyörä ja takapyörä 16 tuumaa. Eli sinne pitää, sinne ei ihan pikkupoja pääse tuolle päälle, vaan minä ei? No ei pikkupoja pääse, vaan suosittiin vaan. Isän on nostunut nostamaan. Mutta tuota näin tähän valmistetaan ihan pikkupoja. No niin Eero, sinä olet niitä harvoja harrastajia koko Suomen maassa tälle pyörälle.